No niin. Tänään on sitten vuorossa tammalaidun nyt. Tuossa pappa vieressä huilailee tässä. Nuukuutaan ja toiset pitää vahtia tässä näin. Ja se on hyvä nukkua. Ja tuolla nukkuu lisää. Oho, elä syö mun varpaitani. Joo. Joo. Sillai siinä. Tässä on kiva, kun aurinko on, niin huilata. Joo. Tollai. Tuossa haistakaa vähän pappa puhelinta. Joo. Haista vähän. Joo. Eiköhän sitä siinä taas tule.